Hyvää huomenta ihmiset. Tieltä ja laitettahan nyt tuosta niin tämä pakki lähtöön nyt uudelle omistajalle ja kaikki ne sisältöinne ja semmonen nimimerkki tuota kuin Erik Wikström, niin laitat mulle johon niin Facebookin kautta Jouko Kärkkänen nimellä löytyy ja Facebookista minut ja jotta kautta mulle, mutta elää YouTuben kautta, kun niitä ei ikinä löydy niitä viestiä, niin jonkun Facebookin tai tämmöisen kautta niin yhteistiedot, niin laitetaan sitten pakki tulemaan ja sieltähän on paljon tullut 1000 tilloja, tai melkein tuli tuossa kuukauden aikana, niin kiitos kaikille uusille tilaille, ketkä olette tulleet kanavalle seuraamaan touhuja ja siellä on aika paljon tullut, sanotaan tässä 3 vuoden aikana, sitä kalastusporukkata mukaan ja nuoria ja paljon tullut viestiä mulle, että milloin on kukaakin niin innostunut kalastamaan, kun kahtanut kalastusvideoita ja se on kanssa yksi tarkoitus, että saadaan ihmisiä innostumaan kalastuksesta ja näin poispäin, niin se on aina mitä enemmän saadaan nuoria mukaan kalastukseen ja näin, niin sitä parempi. Ja laitetaan seuraava arvonta tuossa sanotta, laitetaan sinne kun 45 000 tilloita täyttä, että nythän on hyvin satanut sieltä porukkata, niin laittakee informaatiota eteenpäin, että tällä kanavalla niin sitten on parhaat kalastustarvikearvonnat, niin eiköhän sillä vähän porukkata messiin. Ja laitetaan sitten seuraavassa arvonnassa, niin pistetään sitten laitetaan venepilikkiin sitten. Venepilikkivappoon laitetaan seuraava arvonta ja vähän siihen ahvenpilikkiä mukaan. Vapaa laitetaan sieltä Kelan kanssa. Sitten tietenkin laitetaan jikejä. Vaikka minkälaista mullahan löytyy. Kato tätä tavarata. Jälkki on valaaminen, iso pussi ja näin. Ja jikejä vähän ja spintuppeja sieltä ja laitetaan semmoinen kattava setti tuo seuraavankin kerran, mutta odotellaan vähän aikaa, niin saadaan porukkata vähän lisää messiä näin. Minä olen tässä tosiaan aamutumman valmasta tuossa tuosta töihin lähtöön ja vesillehän sitä tuossa niin kuin lähettää. Ja täsmävertikaalista on tarkoitus tehdä tässä nyt, katsotaan mikäpä, mutta minä tiedän sitä raakaversion kanssa, että vähän piässä ihmiset kyvälle, että mitä se tämä täsmävertikaali on, että se ero on niin siitä tavallista vertikaalijikkoista sinällä, että tässä etittää niin ihan ehtimällä kohdekala, että voin sanoa, että niin se vitosenkin kala, jotkut oli semmoisia kommentteja, niin kuin, että kun se on niin helppo, että kun puotetaan vaan ja nostetaan kalaa ylös, niin minä voin kertoa, että se on kaikkea muuta kuin helppo, että se 5 kilon kala, niin se on 8 tunnissa ainut tärppi. Tämän lajin niin kuin hienous on siinä. Se vaatii pitkää pinna ja niin kuin pitkäjänteisyyttä, että 8 tuntia sinä voit ehtiä kalloa. Sitten sinä löydät sen yhden kalan. Sulle tullaan yksi tärppi päivän aikana. Mutta tässä on se niin kuin, että se kalan koko on sitten, niin se on iso. Yksi tärppi, 5 kiloa. Ja sen verran voin sanoa, että niin kuin näistä vehkeistä, niin mullahan on 032 kuitusiima. Että tässä ei ole mitään merkitystä sillä, että tuntuman kanssa, että niin kuin jos sitä verrattaa, että jos olisi tätä pohjajikkausta, vertikaali, että mennään tuulialla ja pohjoa pitkin pomputella, niin silloin pitää olla ohuempi siima, että se tuntuma säällyy. Mutta tässä on paksut vaijerit hyvä olla että sen takia, koska joutuu tekemään kovaa vastaiskun. Ja jos ajatellaan, että siellä on semmoinen 5 kilon möykky, tai siitäkin isompi, minunkin venne alla on ollut hirveätä kaaria, että tuplasti isompia kaaria kuin se 5 kilo, että se jos jysähtää semmoinen 8 kilon tai 10 kilon haaki, niin se on hirveä pommi, minkä se, ja sitten kun sä lyöt vastaan, niin se on hyvä homma, että ne ei sitten katki ja ne
Eli suosittelen laittamaan paksun ihan 0,30 tai näin, että ei kannata lähteä ohuille narulle tätä lajia, tämän lajin kanssa leikkimään. Ja peruke mulla on tässä niin tämä on tämmöistä pehmeämpää materiaalia. Mutta tämäkin on niin kestää parikymmentä kiloa vetolujuus tässäkin. Ja sitten tosiaan niin painava 50 gramman nuppi on mulla tuossa. Siinä on oikeastaan kaksi tarkoitusta sillä painavalla nupilla. A. Se saadaan nopeasti kohdepaikkaa. Kun se puotetaan metrisen kalan yläpuolella, se saadaan nopeasti sinne. Jos me ollaan vaikka 7 metrissä, niin se pitää saada nopeasti. Ja sitten toinen asia, minkä takia sitä painavata pientä käytettä, niin on se, että se saadaan pysymään siinä kaiku keila alla. Eli keila kun on, niin se pitää koko ajan saada pysymään se, niin kuin se hiki ja että sä näet sen siltä kaikun luottamista. Sinne 5 kilon kalan kohdalla, jos katsotaankin tarkkaan nyt sitä, käykääpä kahtomassa, kun minä saan sen 5 kalan, niin mutta tehdään sinne semmoisen havainnon. Eli minä olin siinä vaiheessa, minähän laitoin sinne aika nopeasti, heti laitan kameran pielle, kun minä huomasin kalaa, minä lähdin kuvaamaan heti. Ja minä olin sen kalan piellä, se pikkusen nousi. Ja siinä vaiheessa, kun se kamera niin GoPro pääsi kuvaamaan, niin minä tuon jättä sitä videossa, niin mulla on käsi kaasukahvalla. Minä olin just lähdössä peruuttamaan takaisin sen kalan päälle, kun se valuu pois siitä se vene. Niin se silloin löi. Niin mullahan on yleensä siinä vaiheessa, kun kala niin lähtee nousemaan, että iskua varten, niin minä olen valmistautunut, niin mulla on kumpikin käsi silloin aina virvelissä kiinni. Vastaiskua varten. Mutta nyt on huomattu, että mulla oli toinen käsi kaasukahvalla ja silloin löi kalaa. Niin minun vastaisku, minähän yhdellä käällä jouduin vetäisemmän sen, minkä pystyi. Ja se kalahan irtos just kun se oli tulossa haavi. Elikkä se löi niin sanotusti pimmestä kulumasta. Se teki sen tempun sen kuha, että siinä vaiheessa kun minä lähdin perruttamaan takaisin sen pielle, niin se lähti seuraamaan. Ja se löi kiinni, se lähti perään niin sanotusti ja se ei näkynyt silloin se kala kaikukeilassa. Minä en ollut yhtään varautunut siihen kalan lyöntiin. Ja siinä kannattaa aina niin kuin varautua kaikki, että se kala saattaa joskus tehdä sen niin, että se lyöpi silloin kun se ei näy ees tuossa kaiun ruuvussa. Ja nyt kävi just sillä ja onneksi minä sanon se, onneksi se pysyy kiinni ja siinä on sitten niin joku sanoi, että sitä miettii, että miksi et väsyttele. Ei siinä kannata jäädä väsyttelemään, varsinkin isompi kala, joka on vappautetta, niin mitä nopeammin se suohan ylös ja takaisin, sitä parempi. Se väsytys on sitä minuuttitolokulla siinä isoa kalua väsytettä, niin se vappauttaminen tullut olemaan vaikeampaa, jos se väsytettä ihan puhki. Ja nyt kun sillä on 0,32 naru mulla, niin minä pystyn sen aika nopeasti tuomaan pintaan. Paitsi haaven kohdalla on sitten eri juttu. Mutta kuhan pystyy aika nopeasti tuomaan pinta, mutta kyllä se isompikin kuha sitten, kun se rupeaa tuosta 5 kilosta ylöspäin tulemaan, niin menemään, niin kyllä se sekki sitten, niin ei se ihan niin helposti tule ennen. Mutta siinä on semmoisia pieniä pointteja, mitä on kysytty, niin mutta katsotaan tarkemmin niitä sitten nää raaka jaksossa, niin siinä pitäisi jo sitten paremmin perille siitä, että vähän, että mitä se on, että se ei ole todellakaan sitä, että sieltä niin kuin kala aina tullut ja se on helppo ja näin, että jokaisen kalan kohdalla, niin se vaatii todella ison työ, että löyvät alueet. Ja tosiaan koko päivä saattaa mennä siihen, että sen yhden kalan löyvät ja sitten, että sinä saat sen ottamaan. Että sekään ei ole, se ei ota, ei monestikaan ota heti, että saattaa olla, että joudut 10 kertaa väriä vaihtamaan siinä ennen kuin saat ottamaan ja sitten nimenomaan se, että sä et kadota sitä kalloa. Ja menneen hallinta on niin kuin siinä se vaikein osuus, että
suohan koko ajan piettyä se, siinä, se kala siinä kaikukeilassa. Sitten jos se pikkusen liikkuu vielä, niin sitten se on vielä vaikeampaa. Siinä tullut niin monta asiaa yhtä aikaa. Ja mutta se on todella, minä voin sanoa, että se on koukuttava laji. Ja jos niin kuin haluaa sitä kalan keskikokkoa kasvattaa, että minähän olen elävä esimerkki, että minun kuhaen ennätys oli tätä ennen semmoinen 1,9 kiloa. Nyt se on 5,1 kiloa. Ja tämä kaikki tapahtui 2 viikossa, kun minä rupesin tätä oikeasti niin kuin veenvoimaan. Niin minä viime syksynä aloittelin tätä perehtymään kunnolla tähän kuhan täsmäjikkaukseen. Ja nyt tällä kaavella sitten niin on. Minä olen semmoisen parisattoa tuntia siihen, jos ei ylikki, niin reenannut tätä ja nyt se on jotta tulosta jo tuottanut. Ja mutta ennätys nousi, niin kuin, se meni 2 viikossa monta kertaa rikki tuossa. Ja katsotaan, mitä on luvassa vielä, mitä mörköjä sillä tulla. Mutta se niin kuin mahdollistaa sen, että isot hauet, isot kuhat, ihan kaikki isot kalat. Ja nyt varsinkin kun helteet on, niin ne painuu ne isot kalat niihin monttuja, tuonne syvien monttujen reunoihin, niin sieltä niitä kannattaa lähteä sitten haravoimaan. Ja näin nikkeästi. Ja paikostahan kysyltiin, niin sehän nyt on päivänselvä asia, että minähän en paikkoja, ei pysty kertomaan semmosia, että paikkatietoja, koordinaatioja, että missä on, että kaikki tietää se, että siellä on silloin kaikki kalassa. Ja jokaisen pitää nähdä itse se vaiva siihen, niihin paikkojen ehtimissä ja näin, että oppia sillä niitä kaloja löytämään. Ja voin sanoa niin kuin tällä, että mistä minä sen vitosen kalan tein, niin, tai sain, niin voin kertoa semmoisen jutun, että seuraavana päivänä siellä samalla paikalla, just ihan prikulleen samalla paikalla, oli vetty verkot poikittain. Niin tämmöistä se on, katsokaa ihmiset, kun tämäkinhan, missä minä kalastan, niin se on pieni järvi, niin heti kun joku havaa, niin kuin näki, ilmeisesti näki jostain, tai paikalliset videosta tunnisti alueen, niin saman tien verkot. Että se on vähän tälläkin järvellä sitten semmoinen homma, että verkkopaine on niin kovaa, niin se olisi ihan sama otto joka kalaa ylös. Minun olisi ihan sama otto jokkainen, oli se 5 kilon tai 10 kilon tai 2 kilon, niin minun olisi sama otto jokkainen kalaa ruokakalas, koska ne päättyy joka tappokseen johonkin verkkoon. Että se on aina niin tahtoo olla, että niin kauan kuin sitä on sitä hirveä niin kuin tuo verkkokalastuspaine, jos semmoisia järviä on, niin ne on ennemmin tai myöhemmin niissä verkosta. Se on oikeastaan ihan sama tässä tapauksessa, että mitä minä niillä kaloilla tiedän. Mutta minä olen piättänyt niin kuin videossa sen ylipiättä, että minä en ikinä kerro ennen, mitä minä, että otanko minä sen kalan, vain piästäkö minä sen vappaasi. Koska se on ikävä homma, niin kun, että kalastuksessa on tavallaan tullut 2 semmoista kuppikuntoa, jotka taistelivat toisiaan. Toisen mielestä se pitää piäste, ja toisen mielestä se pitää tuo ruokakalas. Ja teetpä sinä kummin tahan, niin joku aina narisoo niillä videoilla sitten. Miksi sinä teet näin ja blää, blää, blää. Niin siksi minun videossa tästä, niin kun, tällä kaavella ylipiättä on ollut näin, että kala ylös, sitten kun kala yllällä, niin nauhoitus, se loppuu niin kuin siihen. Se on sitten ihan jokkainen näihin kahden kuppikunnan välillä, niin jokkainen joutuu niin kuin itse piättelemään, mitä on tapahtunut. Voi itse sen lopun sitten ajatella, koska se on vaikeaa tämmöisen, just kun on se 2 kuppikuntoa, niin aina joku nariso ja sitten tullut yksityisviesti ja sähköposti tää, että miksi teet näin ja blää, blää. Se on ikävä sinällä, että kalastus on niin kuin semmoisessa mennyt, että ja minäkin olen valikova kalastaja, että minä en tiedä, miten tien. Joskus minä otan kalaa ja joskus en. Eikä se ole vähän, kun se pitäisi niin kuin muistaa aina, että näihin suhteen ei ole minkäänlaista lakia missään, että niissä ei ole kirjoitettu mitään paperia tai lakialla tehty, että mitenkä sinä saat tehdä, koska kumpikkaan tapa ei ole. Ei ole oikein ja väärin. Että sinä voit tehdä, jokainen voi tehdä miten haluaa. Ja minusta niin kun sitä pitäisi kunnioittaa, että tekipä kuka joku niin miten teki, niin se on aina se oma päätös ja näin, että
ei pitäisi niinku sillä uskonnonomaisesti räplätteä, niin kuin jotkut seuraa vähän netin keskustelupalstoja, niin kyllä sillä vähän uskonomaisesti taottaa niin kuin jo piehän, että sinun täytyy. Joku, se minua niin kuin harmittaa eniten, että joku nuori saapi kalaa, vaikka nyt 5 kilon haaventaa vastaamatta, niin saman tien sillä joku vittu räplättämässä, että minkä takia sinä teet, niin miksi sinä otit sen kalaa. Niin se on minusta niinku se männö niinku se männö niinku sinä rajoilla yli vähän yli ja männö ne hommat, että tuota minä en niinku kellekään usko omasti räplätä, että tehkepä jokkona miten tekkö, että kalastuksessa on kuitenkin niin se pitää muistaa, että kaikkiin pitää saada nauttia kalastusta ja tuota näin poispäin, ja ihmisiä pitäisi hallitsee kalastamaan eikä ensimmäisellä olla räplättämässä kaikkea, että mitä sä sillä kalalla tiedät. Niin tämmöiset on vähän, ne on minusta ikäviä juttuja, että pitää ylipäätään olla. Että. Esimerkiksi voi sanoa, että minun vanha isä, jos on vennessä mukana, niin kalalle tehdään niin kuin tehdään, mutta se ei niin kuin, se on, ne on vanhan liiton miehiä, että ne ei niin kuin sitä kahtele hyvällä semmoista nykyajan touhua, mutta mulle se nyt on yksi haelleen. Mitä kukki tekee, että tota, en tosiaankaan lähde, minä en lähde sille uskonnonomaiselle linjalle, että kaikkien pitää nauttia kalastuksesta ja hienoista maisemista ja rentoutua järvellä eikä miettiä mitään muuta. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän alkaa mennä video pitkäksi.